Ismo Laitala. Isoäidin resepti mukaan. Ai niinkö? Tyttö nyt hiljaa. Turpa kiinni, Sönkkö. Mitä helvettiä? Jos sä yrität jotain typerää, kuten esimerkiksi kaarata tai hälyttää apua, niin mä satutan Jenniä. Ja sit mä satutan sun. Mun ei tarvitse kuunnella tollasta. Täällä tuoksuu herkulliselta. Ymmärrätkö, Sönkkö? Ja tänään meillä on ruokana juoppoja ja narkkareita. Isoäidin resepti mukaan. Tää oli ihan hyvä. Sopivan tulista. Itse asiassa sä oot kyllä aika hupsu. Joo, totta kai. Ja miksi sä oot niin ihmeen kiinnostunut Ossin makkarasoppa? Mihin sä pyrit tällä kaikella? Me ei sitten vissiin mennä naimisiin. Sä olet ihan yhtä hullu kuin ennenkin. Mulla on sulle hyviä uutisia. Mulla on velkoja. Täällä tuoksuu valkosipuli. Ja jälkiruuaksi rotat ja torakat Ismon salaisella nakkikastikkeella. Hyvä, Sönkkö. Hei, mä käyn vaan nopeasti suihkus. Kiitos vaan kahvista.